Moikka ja tervetuloa katsomaan meidän videota. Tää on tämän kanavan ensimmäinen Q&A-video ja videolla mukana on Kiia ja Nella on tuolla taustalla tekee piirustushommia. Te olette lähettänyt ihan hirveästi kysymyksiä. Ehkä ihan kaikkiin me ei pystytä tällä videolla vastaamaan, mutta yritetään vastata mahdollisimman moneen. Sitten kun aletaan vastaan kysymyksiin, niin mä haluan sanoa kiitos, että sä oot tilannut tän mun YouTube-kanavan. Merkkaa oikeesti todella paljon mulle ja teitä tilaajia on tullut tässä lyhyessä ajassa ihan käsittämättömän paljon. Kiitos. Pidemmittä puheitta aletaan käymään kysymyksiä läpi, koska niitä on paljon. Aika paljon oli kysytty samoja asioita. Ja varmaan yhdet kysytyimmät kysymykset oli se, että minkä ikäisiä tytöt on ja missä me asutaan. Nella tuolla takana on 5 vuotta. Mä oon 9 vuotta. Ja mä oon 33 vuotta. Ja me asutaan Kokkolassa. Sitten oli kysytty paljon sitä, että millä luokalla Kiia on. Mä oon 3:lla. Ja Nella on tarhassa, ensi vuonna menee esikouluun. Sitten tosi paljon kysyttiin meidän lemmikeistä. Haluatko Kiia kertoa, kuinka monta lemmikkiä meillä on ja niiden nimet? Meillä on 5 eläintä. Kissa, Sulo, koira, Alma, 2 pupua, Täppälä ja Taavi, hamsteri, Raita. Nyt näihin lemmikkeihin liittyen, niin myös paljon esitettiin kysymyksiä ja toiveita siitä, että voisitteko tehdä lemmikkien esittelyvideon. Niin semmoinen video on tulossa jossain vaiheessa, niin tässä Q&A-videolla me nyt ei sen enempää sitten lemmikeistä kerrota. Kerrotaan niistä sitten tarkemmin sillä lemmikkiesittelyvideolla. Sitten oli myös muitakin esittelyvideoita toivottu, kuten kodin esittelyvideota sekä mitäs muuta? Kiian huoneen. Niin, Kiian huoneen esittelyvideota toivottiin, niin nekin on tulossa jossain vaiheessa, jotka kerkein kuvata. Sitten, mäpäs esitän kysymyksiä, niin Kiia saa vastata. Tai mä, tai no varmaan Kiia. Mikä on Kiian lempiharrastus? Tanssi. Mitä Kiia harrastaa? Jymyä, eli tanssia. Mitä Kiia tykkää tehdä vapaa-ajalla? Olla kavereitten kanssa ja leikkiä jaskarella. Mikä on Kiian lempieläin? Koira ja kissa ja hamsteri ja puput ja hevoset ja kaikki. Mutta ei hyönteiset, paitsi tämän. Mikä on teidän lempiherkku? Mä voin vastata ensin. Salmiakki. Kirpeät karkit. Mikä on teidän lempiruoka? Tortilla. Ja mun on ihan perinteinen makaronilaatikko. Ja sit jos sinne laittaa koskenlaskia sekaan, niin... oletteko käyneet ulkomailla? Joo. Missä sä oot käynyt? Thaimaassa ja Ruotsissa. Mä oon käynyt Amerikassa, Turkissa, Thaimaassa 2 kertaa ja Ruotsissa. Ja sitten mennään Kreetalle. Niin, joo. Ensi kesänä mennään Kreetalle. Pari eri kysymystä tullut siitä, että mitä me tehdään yleensä vapaa-ajalla. Niin mä luulen, että me tehdään varmaan aika tavallisia asioita. Ollaan kotona ja tehdään täällä kotijuttuja ja lapset touhuaa, leikkii kavereittensa kanssa tai leikkivät keskenään. Tai... Ja sitten me tietysti vanhemmat, niin pidetään huushollista huolta ja käydään kaupassa ja sitten paljon ollaan ulkona. Nyt talviaikaan niin käydään hiihtämässä ja tytöt on käynyt iskän kanssa luistelemassa ja Alman kanssa lenkkeillään ja käydään mehtässä. Mutta meidän arki on semmoista aika tavallista lapsiperheen elämää. Ja tähän kysymykseen viitaten, niin joku oli kysynyt, että ootteko paljon kotona, jos ei lasketa töihin menoa tai kouluun menoa. Niin joo, nyt me ollaan aika paljon kotona. Mä tykkään olla kotona, musta on kiva olla kotona. Mä tykkään tuuskata täällä kotona kaikkia juttuja, järjestellä ja siivoilla ja muutenkin sitten vaan olla. Mikä on Kiia sun lempiväri? Musta, valkoinen, turkoosi. Ja mun on varmaan... Apua. Mä en tiedä, mulle varmaan on lempiväri.
Onko sinun lapsilla paljon leluja? No, Nellalla on aika paljon leluja, mutta mun mielestä niitä on sille ihan sopivasti. Entäs sulla? Mulla ei ole paljon. Niin. Sä et hirveästi tai jo välittää oikein niinku leluista niinkään. Sulla on enemmän, mitä sulla? Mä askartelen. Niin, sulla on askartelujuttuja ja sitten Lego Friendsejä ja... Ja sitten mä ulkona. Niin. Sitten täällä kysyttiin, että milloin mä oon aloittanut tubettamisen, niin mun piti oikein tarkastaa, mutta mä oon aloittanut joulukuussa 2016, että jonkun aikaa on tullut videoita jo tehtyä. Ja nyt kun menee kattoon niitä ihan ekoja videoita, niin... Mut onneksi tekemällä oppii ja kehittyy. Sitten kysyttiin, että onko mulle koskaan käynyt mitään tosi noloa. On käynyt. Ja varmaan ensimmäinen, mikä tulee mieleen, niin ainakin mua hävetti silloin ihan hirveesti, oli kun me asuttiin Helsingissä ja ajoin varmaan ekoja kertoja Helsingin keskustassa. Mä inhon ajaa muuten Helsingin keskustassa. Niin, ajoin ratikan perässä ja ratikka kääntyi semmoiseen kohtaan, paikkaan, minne vain ratikoilla oli pääsy sallittu ja minä näppäränä neitinä sitten ajoin sinne perään ja kun tajusin tämän erehdykseni, niin hävetti. Sitten kysyttiin, että kuka Emilia on. Eli viime videon ihan siellä lopussa niin näkyy Emilia. Emilia on siis mun pikkusisko ja aina silloin tällöin vilahtelee täällä mun videoilla. Kuka on Kiia sun lempilaulaja? Markus ja Martino. No olipa ylläri. Toi Itsi on Jossiva. Jojo Siva. Okei. Okay. Sitten tänään sain myös tuolla mun Insta, jaha, no niin. Se on Jojo Siva Rusetti. Sitten tänään Instan kautta niin sai esittää mulle kysymyksiä tähän Q&A-videolle, niin siellä kysyttiin näin. Minkä ikäisiä olette? No se tuli jo. 33, 9 ja 45. Mikä on YouTubettamisessa parasta? Apua. No ihan se kuvaaminen ja editointi ja tavallaan saat luoda jotain. Ja sit tietenkin se, että kun sä lataat sen videon tänne YouTubeen, niin sit se vuorovaikutteisuus sun katsojien kanssa. Ja toki myös se on parasta, kun huomaat, kuinka sä kehityt. Esimerkiksi silloin, kun mä aloitin tekemään YouTubea, niin mä olin tosi huono. Siis mä olin tosi huono puhumaan, mä olin tosi huono keskustelemaan. Ja nyt musta tuntuu, että musta on tullut paljon parempi puhuja ja mä en jännitä enää niin paljon kuin ennen. Plus se, että mä en enää ajattele yhtään sitä, että mitä muut ihmiset musta ajattelee. Silloin kun mä aloin YouTubettaa, niin mä tein sitä salaa, koska mä mietin, että hitsi, mitähän muut ihmiset ajattelee musta, kun mä teen YouTubea. Enää en mieti, vaan ihan ylpeästi kerron, että teen YouTubeen videoita. Mikä on sun haaveammatti tai aiotko ylipäätään lukea uutta ammattia? Ammatiltani mä oon lähihoitaja ja nyt just tällä hetkellä mä oon tyytyväinen tähän tilanteeseen. Mikä puhelin sulla on? Mulla on OnePlus 6. Oon ollut ihan tyytyväinen tähän. Tosi hyvä näyttö, tosi nopea, mutta videokuvaamiseen niin ei ehkä paras. Sitten on kysytty, että ootko pitänyt yhteyttä Cincinnatiin? Cincinnatissa mä olin ala-asteella, tai meidän ala-asteelta lähti ryhmä oppilaita sinne pariksi viikoksi vaihtoon. Ja tää oli vuonna 96, kohan tää oli. Aika harvoin, mutta me tämän mun isäntäperheen tytön kanssa, tai hänkin on nainen tällä hetkellä, niin seurataan toisiamme tuolla somessa ja välillä tykkäillään toistemme julkaisuista ja kuvista. Ja joskus laitellaan viestiä toisillemme, mutta liian harvoin. Pitäisi laittaa useammin. Mä luulen, että mä laitan lopettelen tätä Q&A:ta tähän, ennen kuin tästä tulee niin pitkä, että kukaan ei jaksa katsoa tätä. Kysymyksiä tähän Q&A-videoon tuli todella paljon. Mä oon tosi pahoillani, jos just siihen sun kysymykseen me ei vastattu, mutta me tullaan jatkossakin kyllä tekemään näitä Q&A-videoita, joten sitten uudestaan. Paljon multa on toivottu sellaista videota, että missä lapset saa päättää, mitä ostaa. Ja koska nyt nämä ekat pari vuotta, kun mä YouTubea tein, niin niitä tilaajia tuli niinku hitaasti, mutta varmasti.
Niin mä sitten Kiialle tuossa menin möläyttään yksi kerta, että no sitten kun on sen verran tilaaja, niin tehdään sitten se spesiaalivideoksi. Ja no nyt mua aika vähän pelottaa, että olisiko pitänyt sanoa niitä tilaajia vähän enemmän, mutta Kiia yksi päivä teki tuossa tämmöisen, niin näette siitä, että joo, eli niin, sielläpä se näkyy. Voi. Kiitos, jos oot tilannut tämän YouTube-kanavan. Mä en oikeasti osaa muuta sanoa, että kiitos. Kiitos, jos jaksoit katsoa tämän meidän Q&A-videon. Ja peukut pystyyn. Niin. Ja tilatkaa kanavan. Niin. Niin, no te tietysti toivotte, että se tilataan, niin saatais tehdä se spessuvideo. Niin, just niin. Kiitos kun katsoit. Nähdään seuraavalla videolla. Moikka! Moikka!